Jukka Laaksonen minun nimi, siellä oli aika monta tuttua nimeä siellä listoilla, mutta esitellään nyt kuitenkin vielä. Eli työskentelen tämmöisessä Fintarkastus Oy-nimisessä yrityksessä, joka on tarkastuslaitos. Yhtenä toimialana on nostolaitteiden tarkastukset. Ja oma tehtävä siellä niin liittyy tähän nostolaitetarkastuksen laatupuoleen, mutta sitten myöskin tällaista koneturvallisuuteen liittyvää, ehkä enemmän niin kuin opastavaa ja sitten tämmöistä vapaaehtoista arviointityötä, niin sitä teen siellä. Se kytkös näihin tuotteisiin, mistä tänään puhutaan, niin se tulee tietysti täältä niin kuin tarkastusten kautta. Eli erilaisten nostolaitteiden tarkastusten kanssa on ollut tekemisissä aika pitkään. Ja sitten on toisaalta niin on markkinavalvontaa tekevien viranomaisten pyynnöstä ollut tekemässä näitä testejä näille niin kuin laitteille, mistä tänään puhutaan. Eli Tukesin ja sitten myöskin tuon STM:n avin kautta tulevia toimeksiantoja siinä tapauksessa, kun ne on liittynyt tämmöisiin työpaikalla käytettäviin välineisiin. Samoja välineitä tietysti käyttää kuluttajat, kun käyttää työpaikatkin, että sinänsä niin kuin samoihin tuotteisiin saattaa sitten törmätä kumpaakin kautta. Ja sisältöä tänä päivänä, niin puhutaan vähän tuosta taustasta ensin, minkä takia tämmöinen aihe tässä nyt on tapetilla. Sitten käyn läpi vaatimustenmukaisuusvakuutuksen. Meillä on ollut aikaisemmissa tämän sarjan koulutuksissa niin ollut aika paljon dokumentaatiosta, enkä aio tänään puhua siitä dokumentaatiosta muuten oikeastaan mitään. Mutta vaatimustenmukaisuusvakuutuksen haluan käydä läpi ihan kertauksena ja sitten sen takia, että siinä on tietty pointti, joka liittyy varsinkin autonohtimiin, mikä on hyvä ottaa huomioon. Jukka, onko sulla tarkoitus olla jako päällä? Mulla ei ainakaan näy itsellä, niin näkyyköhän kellekään muulle? Okei. Uusiksi. Joo, mä en näköjään pystykään jakamaan tällä hetkellä. Täytyy vaihtaa statusta siellä. Joo, mä koitan löytää sut täältä. Lähdetkö sä Soili Jukkaan tuosta osallistujalistasta? Tässä päänäytöllä ainakin näkyy ja siitä saa ilmeisesti myös vaihdettua nämä asetukset. Näetkö sä? Mites nyt Jukka, onnistuuko nyt? Joo, nyt tuli toi. No niin, nyt näkyy. Joo.
No niin, eli ei sen pidemmälle ehditty kuin sisältöön. Eli tosiaan puhun siitä taustasta, puhun vaatimustenmukaisuusvakuutuksesta, erityisesti sen autonostimen takia, koska siinä on nyt sitten semmoinen tietty pointti liittyen sovellettuun standardiin ja käytettyyn ilmoitettuun laitokseen, mitkä on erinomaisen hyvä tietää. Ja sitten käydään läpi vähän näitä laitteita, niiden vaatimuksia ja niistä tehtyjä havaintoja. Tässä on aika paljon näistä asioista perustuu siihen, että mitä täällä on niin kuin huomattu niissä tarkastuksissa ja testeissä. Ei sinänsä käydä niin kuin läpi koko suunnittelustandardia ja mitä kaikkia vaatimuksia siellä on, vaan ne asiat, mihin on tullut törmättyä, ne on ehkä kuitenkin sitä mielenkiintoisinta tietoa, että jos jostakin tuotteesta on löytynyt joku ongelma. Eli käsikäyttöisistä tunkeista ensin vähän semmoista yleistä vaatimusasiaa, sitten katsotaan näitä eri tyyppejä, hallitunkkia, haitaritunkkia, farmitunkkia, mitä tuossa testeissä on ollut. Sitten moottorinostin ei ole varsinaisesti kuulu tähän tunkkisarjaan, mutta se on siis semmoinen eräänlainen nostolaite, millä voidaan tuolla korjaamossa tai autotallissa nostaa autosta vaikka moottori sitten pois. Sitten nostoapuvälineistä. Nyt nostoapuvälineet on kovasti monenlaisia, eikä niitä niin kuin siinä mielessä käydä kaikkia mahdollisia tyyppejä läpi, vaan tämä paneutuu enemmänkin sellaisiin raksit ja sitten sellaiset pienet kilkkeet, niin kuin sakkelit ja silmukkaruuvit ynnä muut sellaiset, niin vilkaistaan pikkasen niitä. Ja sitten autonostimista on ehkä se niin kuin isoin yksittäinen kokonaisuus sitten tuossa lopuksi. Ja siitä taustasta niin tunkit itse asiassa nehän ei kuulu tämmöiseen nostolaitetarkastusten piiriin, vaan ne on niin sanotusti omassa valvonnassa. Autonostimet sen sijaan kuuluu ja niitä Suomessa tarkastaa sitten sekä tarkastuslaitokset että tämmöiset sertifioidut tarkastajat. Siinä tapauksessa, että niitä käytetään työturvallisuuslain tarkoittamaan työhön. Eli toki jos kuluttaja ostaa itselleen jonkun autonostimen ja käyttää sitä itse omiin harrastuksiin sun muihin, niin semmoista velvoitetta ei oikein sieltä ole, mistä se tarkastus tulisi, että sinänsä nekin voi olla sitten vaan oman valvonnan piirissä. Nostoapuvälineet, ne nyt sitten niin kuin työssä käytettävät ovat tietynlaisen tarkastuksen piirissä, riippuen vähän siitä, että missä niitä käytetään. Käytetäänkö niitä niin kuin normaalisti teollisuudessa, rakentamisessa vai kenties satamissa, niin siinä on pikkasen eroa siinä tarkastusajattelussa, mutta kuluttajat käyttää niin kuin samantyyppisiä laitteita joihinkin omiin tarkoituksiinsa, mitä sitten työpaikallakin käytetään. Ja nyt niin kuin erityisesti näissä edullisemman hintaluokan tunkeisautonostimissa on havaittu aika paljon erinäköisiä puutteita. Kyllä se tuohon hintaan tietysti kulminoituu, että kun tuote tehdään halvalla, niin siinä sitten ehkä herkästi tingitään joistakin asioista. Siellä on löydetty paljon puutteita ja sen takia niihin on sitten kohdistettu tietenkin valvontaa, koska ne vaaralliset puutteet halutaan sieltä sitten pois. Eli markkinavalvontaviranomaiset eri maissa ympäri Eurooppaa on tehnyt tässä viime vuosina tarkastuksia ja onhan ne tulokset ollut niin kuin ehkä aika huolestuttaviakin. Ja ne tarkastukset on sellaisia, että niissä verrataan sitä tuotetta tuotestandardien vaatimuksiin. Eli se standardi, mitä valmistajan pitäisi soveltaa, niin siihen sitä verrataan. Tehdään niitä testejä, joita valmistajien olisi pitänyt
tehdä. Ja sitten katsotaan, kuinka ne tuotteet suoriutuu niistä testeistä. Ei välttämättä aina ihan kaikessa laajuudessa, että ne voi olla rajoitettu, että testataan jotain tiettyä asiaa, ominaisuutta sieltä. Mutta niin kuin periaatteessa se tuotestandardi on se, johon se vertailu tehdään. Ja tämä nyt ehkä sieltä aikaisemmista näistä koulutuksista saatatte muistaa sen standardin merkityksen. Eli standardihan ei ole niin kuin velvoittava sinänsä. Valmistaja voi periaatteessa tehdä tuotteen niin, ettei se sovella standardia, vaan tekee sen konedirektiivin mukaisesti ja riskinarvioinnin kautta ja niin poispäin, mutta sillä tuotestandardilla, joka on yhdenmukaistettu konedirektiiviin, niin sillä on aina sellainen status, että se määrittelee sen turvallisuustason. Eli jonkun asian voi tehdä eri tavalla, mutta sitä ei voi tehdä heikommalla tasolla. Sitä se niin kuin käytännössä tarkoittaa. Ja sen takia se standardi toimii aina tietyllä tavalla referenssinä, kun verrataan sitä, että onko se tuote niin kuin, täyttääkö se vaatimukset vai ei. No, pelkän konedirektiivin pohjalta se vertailu voisi olla pikkasen vaikeaa, koska ne vaatimukset on paljon yleisemmällä tasolla kuin sitten taas standardissa, joka käsittelee suoraan tiettyä tuotetta. On olemassa semmoinen Euroopan komission sivuilla semmoinen Safety Gate, tämmöinen niin kuin hälytysjärjestelmä, mihin ilmoitellaan sitten näitä mahdollisia koneita, että siellä on niin kuin varoituksia. Tämä on ihan semmoinen, että tänne kuka tahansa voi niin kuin kaivaa tänne esille tuolta netin syövereistä ja mennä sinne järjestelmään ja katsoa, mitä siellä on. Ja tällä hetkellä vilkaisin, että siellä on niin kuin tunkeista on 18 kappaletta tällaisia varoituksia. Moottorin nostimista oli 1 ja auton nostimista sitten 13 kappaletta. Eli ne on niin kuin tuotteet, jotka se on aika usein se varoitus on sellainen, että se on niin kuin vedetään pois markkinoilta joko väliaikaisesti tai sitten pysyväisemmin, eli siellä on ollut jotain sen sorttisia vikoja. Ja se vaatimustenmukaisuusvakuutus, jos yritän kaivaa täältä tuommoisen pointerin, jos muistaisin, mistä se oikein löytyy. No. Jostain syystä en nyt kyllä löydä sitten sitäkään nyt. Tämä Teams aina välillä yllättää, vaikka tätä on tullut usein käytettyä. Niin... No, yritetään pärjätä ilman, ei juututa nyt siihen. Eli siinä on vaatimustenmukaisuusvakuutus, siinä on oikealla on semmoinen, tämä ei ole siis aito, tämä on ihan kyhäelmä, mihin on niin kuin tähän Orgalaimin julkaisemalle pohjalle kirjoitettu sitten vaan joku tämmöinen kuvitteellinen vaatimustenmukaisuusvakuutus. Se on englanninkielinen. Nämä pitäisi olla Suomessa suomen kielellä, eli ne täytyisi sitten niin kuin kääntää, kun se tuote tulee tänne, mutta yhtä kaikki noita englanninkielisiä vakuutuksia näkee paljon ja yleensä nyt ihmiset aika hyvin sen ymmärtääkin. Siinä on sitten vasemmalla puolella on se samainen pohja suomenkielisenä, että siitä voi sitten katsoa niitä termejä, että ne on oikeanlaiset. Ehkä ensimmäinen asia, mitä tuollaisesta dokumentista kannattaa katsoa, niin on se nimenomaan sen otsikko, että se on oikeanlainen. Se on suomenkielisenä toi EU-vaatimustenmukaisuusvakuutus ja englanninkielisenä Easy Declaration of Conformity.
Jos se on jotain muuta, niin silloin sen status jää vähän epäselväksi, että onko se nyt oikeasti se valmistaja ottanut sillä niin kuin vastuun siitä koneesta vai ei. Ja näkee sellaisia vakuutuksia, joissa on keksitty siihen joku oma otsikko syystä, jota en ehkä tiedä, mutta silloin sen status on tosiaan vähän epäselvä. Ja sitten joskus harhauttavasti saattaa saada käsinsä semmoisen paperin, mikä onkin jonkun tarkastuslaitoksen kirjoittama, ja se on eri niminen. Se voi olla semmoinen lausunto, että tämä tuotteet täyttää niin kuin vaatimukset, mutta se ei ole sama asia kuin vaatimustenmukaisuusvakuutus, vaan vaatimustenmukaisuusvakuutus pitää tulla siltä, joka ottaa sen valmistajan vastuun. Tuosta löytyy se oikeanlainen sisältö ja sitten jos kiinnitetään siellä huomiota joihinkin asioihin, niin siellä täytyy olla Euroopan alueella oleva tällainen taho, jolta viranomainen voi pyytää sitä teknistä tiedottoa. Se pitää olla mainittuna siinä, että se on tuolla kolmas kappale ylhäältä katsottuna tuossa, siellä on Jälleenmyyjä Oy tässä tapauksessa sellainen taho, jolla on sitten se niin kuin tekninen tiedosto hallussaan. Ja sen täytyy olla Euroopan alue. Nyt en tiedä, kun tämä kuvitteellinen esimerkki on tuolta Britanniasta, että minkälaisia sopimuksia siinä nyt on ja minkälaisia sopimuksia on tulossa, mutta jos ajatellaan, että se Britannia nyt ei sitten ole tässä niin kuin yhteisössä, niin sitten sillähän pitäisi olla tuollainen taho sitten, mistä se tekninen dokumentaatio saadaan sitten haltuun. Ja tällä henkilöllä tai taholla, jolla se tekninen tiedosto on hallussaan tai jolta sitä voidaan pyytää, niin sillä ei ole vastuuta siitä teknisen tiedoston oikeellisuudesta. Se on niin kuin käytännössä postilaatikko, että sieltä sitä vaan pyydetään ja se sitten välittää sen edelleen valmistajalta sitten sinne viranomaissuuntaan. Ja sen ei tarvitse olla myöskään henkilö, vaikka tuossa lukee henkilö, eli se voi olla niin kuin julkinen henkilö. No sitten vakuutuksessa pitää kertoa siitä tuotteesta, että mitä se koskee se vaatimustenmukaisuusvakuutus, ja se olisi ihan hyvä mainita siinä, niin kuin tuossakin on mainittu, että se koskee tätä auton nostinta, vehicle lift, eli ei pelkästään se nimi, vaan myöskin mainittuna se tuote tämmöisenä yleisnimenä, että siitä selviää, että mikä se kyseinen laite on, jota tämä koskee. Vakuutetaan, että se on konedirektiivin vaatimusten mukainen, ja jos siellä on jotain muita direktiivejä, niin voidaan vakuuttaa, että se täyttää myöskin niiden vaatimukset. Sähkölaitteissa se voi olla EMC-direktiivi, jos siellä on jotain niin kuin tällaista vaikka korkeataajuista, on taajuusmuuttajaa tai muuta, mikä saattaa aiheuttaa sen tyylisiä häiriöitä, niin sitten siellä voi olla EMC mukana. Siellä voi olla ATEX, jos se on tarkoitettu johonkin räjähdysvaaralliseen ympäristöön se kone. Tuossa vasemmanpuoleisessa niin laitoin siihen vain punaisella sen, että se pohja on vähän vanha, ne säädökset on uudistuneet. Siinä oikeanpuoleisessa ne on oikein. Eli siinä on niin kuin tämän hetken säädökset. En korjannut niitä tuohon toiseen sen takia, että se sattuu olemaan PDF ja toinen sattuu olemaan Word-pohja. No sitten siellä voidaan kertoa, että tuote on jonkun tietyn standardin mukainen. Ja toi nyt on autonostimelle toi oikeanpuoleinen malli tuossa, niin siinä on kerrottu, että se on tämän autonostin standardin mukainen, ja sitten siinä on liuta muitakin standardeja, mitä voi mainita tai olla mainitsematta, mutta jos niitä on soveltanut valmistaja, niin se voi yhtä hyvin mainita sitten siellä, että on myöskin sähkölaitteet tehty oman standardinsa mukaan ja ohjausjärjestelmä oman standardinsa mukaan. Siellä voi sitten olla muitakin kuin näitä yhdenmukaistettuja standardeja, eli se yliviivattu kappale siinä standardilistan alla, niin siellä voisi periaatteessa mainita jotain muitakin spesifikaatioita, mitä on valmistaja sattunut käyttämään. Eli niillä ei ole sit mitään sellaista
statusta, että ne osoittaa, että konedirektiivin vaatimukset täyttyy. Tämä harmonisoitujen tai yhdenmukaistettujen standardien lista kertoo taas sen, että konedirektiivin vaatimukset täyttyy näillä standardeilla. Ja sitten siinä, jos on sellainen tuote, joka voidaan saattaa markkinoille niin, että siinä on joku kolmas osapuoli, ilmoitettu laitos mukana, niin sitten sen laitoksen tiedot on mainittu siinä. Ja tässä esimerkiksi on mainittu tyyppitarkastuksen tehnyt laitos. Eli siinä on nyt ollut sitten sellainen mukana tässä prosessissa. Ja puhutaan tästä asiasta sitten pikkasen enemmän siinä, kun mennään niihin autonostimiin, niin käydään siinä vielä läpi tämä. Mutta noin muistin virkistykseksi, niin oikein näköisessä vaatimustenmukaisuusvakuutuksessa pitäisi olla tällaiset asiat. Tässä on niin kuin sellaiset mallit. Ja sitten mennään tunkkeihin, käsikäyttöisiin tunkkeihin. Tuo voi olla joku maininta jostakin konekäytöstäkin jossain vaiheessa, mutta nyt pääsääntöisesti puhutaan niin kuin käsikäyttöisistä tunkeista, koska se nyt on sitten se kuluttajalle se ehkä tyypillisin tuote. Ja niille on tuommoinen standardi EN 1494, missä on esitetty vaatimukset tunkeille. Se alkaa olla jo aika vanha. Se on 2008 on ollut se viimeinen päivitys siihen, että on varmaan odotettavissa, että se jossain vaiheessa uusiutuu. Aika vähän on enää niin kuin näin vanhoja standardeja itse asiassa niin kuin käytössä ilman, että niitä ei ole missään vaiheessa sitten sen jälkeen päivitetty, kun tämä konedirektiivi tuli voimaan, jota me nyt sovelletaan. Semmoinen aika oleellinenkin pointti on, että tämä standardi ei esitä niiden tunkkien vakavuudelle vaatimuksia, paitsi silloin, kun ne on tarkoitettu ajoneuvojen nostamiseen. Semmoinen vaatimus kyllä tulee tuolta konedirektiivistä, mutta se on tämmöinen yleisen tason vaatimus, eli kone pitää suunnitella rakentaa silleen, että vakavuus säilyy. Eli semmoinen niin kuin vaatimus on olemassa, mutta sille ei ole sitten sen tarkempaa testi- tai muuta menetelmää. Eli kaatuminen ja sitten tämmöiset hallitsemattomat liikkeet täytyy estää. Ne ajoneuvojen nostamiseen tarkoitetut hydraulitunkit, niin siinä on oikealla pari kappaletta niitä kuvia, niin niille on tuollaisia erinäköisiä testejä, missä se tunkki pistetään johonkin vinoon, tai sitten niille on myöskin sellaisia testejä, missä se laitetaan se kuorma ikään kuin epäkeskeisesti ja silloin haetaan sitä sen niin kuin vakavuutta ja miksei tietysti kestävyyttäkin siinä pikkasen niin kuin vinossa kuormituksessa. Sitten valmistaja, jos sillä on jotain rajoituksia niille muille tunkeille, niiden niin kuin käyttöasennoille, niin sen pitää kertoa se siellä käyttöohjeessa ja periaatteessa sen pitäisi sitten testeillä tai laskelmilla tai jollakin olla todentanut, että niissä rajoissa voidaan sitten turvallisesti toimia, mutta tämä standardi ei sitä sitten sano. Sitten on lujuudelle testivaatimuksia, eli tunkin pitää kestää tämmöinen staattinen kuorma, joka on niin kuin 150% siitä nimellisestä, eli 1,5 kertaa se arvo, mitä siinä lukee siinä tunkissa, niin sen pitää staattisesti kestää. Sen ei tarvitse pystyä nostamaan sitä, mutta kestää kuitenkin, että se kuorma on siinä päällä. Ja se testataan siinä iskun puolivälissä, eli se nostetaan se tunkki niin kuin puoliväliin sitä sen työaluetta ja tehdään siinä sitten se testi. Sen lisäksi sen pitää kestää sitten dynaaminen kuorma, joka on 125% nimellisessä, eli silloin se pitää myöskin pystyä nostamaan sillä tunkilla. Ja tämmöinen kestoikävaatimus, niin yleisesti ei ole kestoikävaatimusta asetettu siellä standardissa. Ajoneuvojen nostamiseen tarkoitetuille on.
Eli jos se tunkki on tarkoitettu, että sillä autoa nostetaan tai jotain muuta trukkia tai ajoneuvoa, niin silloin se nimelliskuorman nostaminen 50 kertaa on siellä se testivaatimus. Eli se sitten sillä olisi valmistajan pitänyt kokeilla. Hydrauliset, millä on tarkoitus nostaa ajoneuvoja, niin niille tehdään se testaus vielä niin kuin eri lämpötiloissa. Eli se tunkki se lämmitetään ja sitten se viilennetään. Eli tehdään plus 50 asteen lämpötilassa ja miinus 20 asteen lämpötilassa ne testit. Eli se on tietysti, kun sitä ulkona käytetään sitten mahdollisesti, niin se varmistetaan sen toiminnallisuus sitten myöskin noissa olosuhteissa. Toi kestovaatimushan on niin kuin sinänsä ehkä erikoista, että sitä ei kaikille tunkeille ole sitten asetettu, mutta se on taas, että se käyttötarkoitus on ehkä voi olla niillä tuotteilla sitten niin spesifi, että se täytyisi taas valmistajan kertoa sitten siellä manuaaliset, mikä se käyttötarkoitus on, ja sen pitäisi tietysti se suunnittelu tehdä sillä perusteella, että paljonko niitä oletettuja nostojaksoja siellä sitten voisi tulla. Sitten tällaisia yleisiä vaatimuksia lisää, niin tunkit, jotka on siirreltäviä, että niissä on pyörät alla, voidaan vetää, työntää. Tuossahan on tuommoinen, olisiko toi nyt sitten niin kuin vaihdelaatikon nostamiseen ehkä enemmän tarkoitettu tuossa vasemmalla tuo versio, niin se on tyypillisesti semmoinen, mitä sitten liikutellaan. Ja sinne on laitettu näitä enimmäiskäyttövoimia sitten tätä siirtämistä varten, mutta tietysti myöskin sitä nostamista varten. Eli se tunkin nostaminen, silloin kun siinä on sellainen kahva, mitä pumpataan, niin 400 newtonia on se voima, jolla sen nimelliskuorman pitäisi nousta. Eli sen verran tarvitaan käsivarresta voimaa, kun pumpataan se tunkki ylös. Veivillä se on sitten pienempi. Veivillä on ehkä vähän vaikeampi tuottaakin sitä voimaa. Siellä on 250 newtonia. Mutta jos se tunkki on hyvin niin kuin suuri, eli se on tämmöinen yli 5 tonnia nostava, niin sitten sielläkin sallitaan sillä veivillä se 400 newtonia. Tämmöinen liikuteltava, sen liikkeelle vetäminen, siellä on se 400 newtonia on sitten se voima, millä sen pitäisi lähteä liikkeelle, ja sitten se 300 newtonin voimalla pitäisi pysyä liikkeellä. Eli kun siinä on se nimelliskuorma päällä, niin sitten se täytyy saada ilman järjetöntä reuhtamista niin myöskin liikkumaan, jos se on tarkoitettu sellaiseksi, että sitä voidaan liikuttaa. Ylikuormasuojausta niin edellytetään hydraulisilla ja pneumaattisilla tunkeilla silloin, kun ne nostaa yli 100 kiloa. Ja sitten myöskin mekaanisilla tunkeilla, jos ne on konekäyttöisiä, niin silloin kun ne nostaa yli 1000 kiloa, eli niin kuin tämmöinen mekaaninen tunkki, joka on käsikäyttöinen, niin siinä ei tarvitse mitään niin kuin ylikuormasuojausta olla. Eli se koskee vain sitä, että siellä on nyt sitten käyttövoimaa sen mekaniikan tapauksessa. Ja ylikuormasuojauksen pitäisi toimia siinä niin kuin 100% ja 125% välisellä alueella. Käsikäyttöisissä, hydraulisissa, pneumaattisissa, niin se hoidetaan yleensä paineenrajoituksella, koska meillä on toisaalta vaatimus, että siellä pitää olla paineenrajoitus, niin se täsmälleen sama venttiili hoitaa sitten tämän ylikuormasuojauksen kuin sen paineenrajoituksenkin, eli se alkaa sitten niin kuin työntämään ohi, kun tullaan tuollaiseen kuormaan. Liikkeen äärirajat pitää olla rajoitettu hydraulisesti tai mekaanisesti, eli se ei saa niin kuin päästä luiskahtamaan ulos sieltä se kuormauselin, jolla se nosto tapahtuu. Sen pitää aina törmätä jonkinnäköiseen päätyvasteeseen ja pysähtyä sitten siihen.
Sitten on tällaisia putkien, letkujen kestovoimia annettu sinne, eli niin kuin paineen rajoituksen sallima paine kertaa 2 niin pitää niin kuin sylinteriä ja putkien kestää ja sitten letkujen, jotka on joustavia, niin siellä on sitten 3 kertaa se vaatimus. No sitten jos mennään tuohon hallitunkkiin, vähän minkälaisia havaintoja siellä on sitten ollut. Toi hallitunkki on tarkoitettu ajoneuvon pään nostamiseen, eli sehän ei ole tarkoitettu kannatteluun. Pitäisi mainita käyttöohjeessa ja jokseenkin se aina siellä mainitaankin, että sinne alle täytyy sitten laittaa jonkinnäköinen pukki, kun sillä työskennellään, eli tuon varassa ei sinänsä saisi niin kuin tehdä töitä. No niissä testeissä havaittuja probleemia on se, että jotkut tunkit ei kerta kaikkiaan kestä sitä 150% kuormaa, eli siellä tapahtuu jonkinnäköisiä muodonmuutoksia, se pettää tai jollakin lailla vääntyy se tunkki. Ja valmistajana olisi pitänyt kuitenkin testata se sitten siinä niin kuin liikkeen puolivälissä. On myöskin sellaisia, että jotkut tunkit hajoaa sen muutaman nimelliskuorman noston jälkeen, eli se valmistajan testeissä oleva 50 nostoa, niin siihen ei päästä, vaan se tunkki sitten antautuu aikaisemmin. Tällaisessa niin jouduin itsekin tuollaisen uhriksi, kun tässä pari vuotta sitten ostin juurikin tuollaisen hallitunkin ajatuksella, että auton renkaiden vaihto onnistuu sillä vähän näppärämmin kuin auton omalla tunkilla, joka ei ole siihen tarkoitukseen niin kuin oikein hyvä tai ei oikeastaan tarkoitettukaan siihen, että sillä 2 kertaa vuodessa kaikki renkaat vaihdetaan. Niinhän siinä kävi, että 3 renkaan jälkeen se tunkki tuli sitten alas. Oli tonnin tunkki ja ajattelin, että se riittää niin kuin tuollaisen henkilöauton kulman nostamiseen, mutta eipä se sitten riittänyt kuin 3 kertaa siihen. Että näitä kyllä niin kuin on näitä ongelmia niissä tunkeissa. Sitten on vastaan tullut myöskin sellaista, että joillakin tunkeilla ei pysty nostamaan sitä nimelliskuormaa, eli se nyt ei yksinkertaisesti vaan niin kuin nouse siellä se kuormaventtiili vuotaa ohi jo aikaisemmin ja silloin se ei myöskään täytä vaatimusta, koska se valmistajan pitäisi testata se koko liikealue sillä 125% kuormalla, eli se sieltä olisi niin kuin onnistuttava semmoinen nosto jollakin konstilla. Ja sitten on tämmöinen valuminen, eli semmoista ongelmaa kanssa on havaittu, että ne sitten vuotaa, kun jättää sen kuorman siihen päälle ja sille on asetettu rajat siellä standardissa, eli se saa valua sen 5 milliä 10 minuutin aikana sillä nimelliskuormalla, että se on niin kuin hyväksyttävä valuma. Siellä saa olla siis jonkinnäköistä ohivuotoa siellä sylinterissä tai venttiilissä, mutta ei tuon enempää. No sitten vähän lisää havaintoja. Pääsääntöisesti nuo nostotallat, mitä toi vasen yläkuva esittää, niin ne on ihan hyviä. Joskus on tullut vastaan semmoisia, missä toi ei niin kuin käännä toi talla, mutta se on vaatimuksena siellä standardissa, että ton pitää olla sellainen, että se pyörii niin kuin ympäri vapaasti. On sellaisia havaintoja myöskin, että se tunkki ei nosta nimelliskuormaa sillä 400 Newtonin voimankäytöllä. Eli se kuinka paljon sieltä vipuvarresta tarvitaan voimaa, että se kuorma nousee, niin se on ollut joissakin aivan niin kuin liian suuri. Sitten on myöskin sellaista, että laskuventtiili ei aukea siellä yläasennossa, eli kun sen niin kuin tunkin pumppaa ylös kuorman päällä, niin sitten sitä on todella vaikea saada alas, kun
se laskuventtiili ei niin kuin kierry auki. Ja se on yleensä tuon tyylisissä laitteissa, mitä on tuossa tuo vasen alakuva. Siinä näkyy semmoiset niin kuin hammaspyörät, kun sehän nyt normaalisti käytetään niin, että se tanko, mistä sitä pumpataan, niin se on kiertyvä. Ja siinä on alapäässä hammasratas, niin kuin tuossa on, joka taas pyörittää sitä laskuventtiilin hammasratasta. Ja nyt joskus on käynyt niin, että ne muodonmuutokset on niin suuria, että nuo hampaat ei enää osu toisiinsa, kun siinä on kuorma päällä ja sitä ei niin kuin saa laskettua sitä tunkkia sillä keinolla alas, millä se on tarkoitettu laskettavaksi alas. Se, mikä on todella yleinen ongelma, niin on tuo laskeutumisnopeus. Eli se, että se tulee hyvin nopeasti alas ja sen liikkeen säädettävyyskin voi olla heikko, että se venttiili on sillä lailla, että hyvin pikkainen liike niin aikaan saa sen, että se tulee todella nopeasti alas. Niille on vaatimus se, että se pitäisi se laskeutumisnopeus olla nimelliskuormalla keskimäärin 0,15. Keskimäärin tarkoittaa sitä, että se voi sen ylittää jossakin kohdassa sitä liikerataa, mutta se ylhäältä alas laskettuna, niin sit se pitäisi osua siihen keskiarvoon 0,15. Mutta mä sanoisin, että tämä on niinku todella yleistä, että se tulee hyvinkin nopeasti alas sieltä, kun sen venttiilin aukaisee. No sitten on myöskin ylikuormasuojauksessa välillä niin ollut ongelmia, että se niin kuin ei rajoita oikeassa kohdassa. Siellä on testivaatimukset, eli se pitäisi sen valmistajan testata, että yli 5% sen paineenrajoituksen yläpuolella oleva kuorma ei lähde nousemaan. Ja sitten sitä pelkkää paineenrajoitusta pitäisi vähän niin kuin tukkimalla se hydraulinen linja, niin pitäisi testata sitä paineenrajoitusta, että se toimii 10 kertaa sillä 125% kuormaa vastaavalla paineella. Eli täällä on kaikille tuommoisille asioille löytyy sitten aina testivaatimus. No sitten ihan tämmöinen mekaaninen malli, eli haitaritunkki. Tämä on yksi malli, jota on myös noissa testeissä sitten ollut. Ja nämähän nyt on tarkoitettu yleensä semmoiseen satunnaiseen renkaan vaihtoon. Se on nyt lähinnä se ajatus, että kun rengas menee puhki ja se pitää saada vaihdettua, niin sitten autossa on tuommoinen tunkki, jolla se onnistuu. Voi näille muitakin käyttötarkoituksia tietysti olla, mutta se on ehkä se kaikista yleisin ja aika monessa autossa tuommoinen alkuperäisvarusteena sitten tuommoinen tunkki mukana. No, se tarkoitus pitäisi mainita siellä käyttöohjeessa tietenkin, mikä sen käyttötarkoitus on. Ja näille ei ole sitä kestävyyden testausvaatimusta. Niin kuin muistatte, niin se oli vain niille hydraulisille ajoneuvon nostoon tarkoitetuille. Eli täällä ei sitten sellaista ole. Ja niitä kun on testattu näitä haitaritunkkeja, niin siellä on ollut tällaisia ongelmia, että se nimelliskuormaa ei pysty nostamaan sillä niin kuin asianmukaisella veivivoimalla, vaan se nostaminen vaatii joskus ihan niin kuin todella paljon voimaa. Joskus niin paljon voimaa, ettei ne kestä ne veivitkään. Et niissä on ollut sellaisia ongelmia joissakin tunkeissa. Ja sitten on kestävyyden puutteita, eli se 150% kuorma ei nyt siellä ole sitten pysynyt ilman, että se tunkki on ruvennut jollakin lailla muuttelemaan muotoonsa. Tämä kuuluu testata siinä liikealueen puolesvälissä. Tuohan on aika helppo tuosta kuvistakin miettiä, että ehkä toi yläkuvassa toi tunkki voi olla siinä, ei nyt ehkä ihan liikkeen puolivälissä, mutta aika lähellä sitä, mutta sitten kun se on nostettu tuonne aivan ylös, niin sen kestävyys, jos siellä on yhtään sellaista vinokuormaa, niin se on sitten huomattavasti heikompi. Sitä vinokuormaa ei sitten myöskään tässä
tarvitse testata. Et mä en tiedä, miksi se standardi on tehty niin, että näille ei ole sitä vaatimusta siitä niin kuin kaltevasta alustasta tai vinokuormituksesta. Se voisi olla ihan hyvä lisä siihen, mutta siellä on uskottu siihen, että jos siinä puolivälissä sitten tuo 150% onnistuu se testi ilman, että tunkki menee rikki, niin se sitten kestäisi jotain vinokuormaakin. No sitten on näitä ruuviongelmia ollut myöskin että toi ruuvi tai mutteri, jolla se nosto tapahtuu, niin jompikumpi sieltä sitten lähtee korkkaamaan. Lähinnä se liittyy siihen, että sitä voimaa tarvii liian paljon siihen nostamiseen, eli silloin myöskään ei toteudu se 250 Newtonin veivivoima, vaan pitää käyttää huomattavan paljon voimaa ja sitten ne ruuvit eivät siellä kestä. Siinä on semmoinen kuva siinä ihan alhaalla, missä on tämmöinen niin kuin konekäyttö lisätty tällaiseen niin kuin haitaritunkkiin. Eli tällaisiakin on olemassa. Tämäkin on kuva niin sieltä markkinavalvonnan sivulta, että tuossa on jotain ongelmia ollut tässä tunkeessa. Semmoinen kannattaa nyt panna merkille, että nyt jos se onkin konekäyttöinen, niin sitten sieltä tulee se ylikuormasuojavaatimus. Eli siellä pitää sitten olla myöskin sellaiset järjestelyt. No sitten käsikäyttöisenä tunkkina vielä tämmöinen farmitunkki. Ja tämähän on semmoinen väline, mitä käytetään mitä mielikuvituksellisimmilla tavoilla. Onko ehkä tuosta keskimmäisestä kuvasta näkee jonkun, kun siinä käytetään taljana tuollaista farmitunkkia. Jos niin kuin netistä katsoo jostain YouTubesta tai vastaavista, niin näkee todella mielenkiintoisia tunkin käyttötapoja, käyttöohjeessa valmistajan kannattaisi siihen kiinnittää huomiota, kun ihmiset on näin kekseliäitä, niin kertoo se, että mikä on se oikea käyttö, millä tavalla sitä saa käyttää. Testeissä on havaittu näissä jotain ongelmia. Se on niin kuin se käyttövoima on yksi sellainen, mikä on tullut vastaan, eli tarvitaan sen nimelliskuorman nostamiseen liikaa käsivoimaa sitä varresta pumppaamalla. Ja sitten sellaiset ehkä hankalammat tai vaarallisemmat ongelmat näissä on ollut se, että se kuorman varmistus ei ole oikein toiminut aina luotettavasti. Eli tuommoinen suunnanvaihto on saattanut pudottaa sitten sen kuorman niin kuin alas. Se suunnanvaihto tuossa oikeassa alakuvassahan näkyy tuommoinen pikkasen kaareva, kiiltävä vipu tuossa, niin se on se suunnanvaihtovipu, mikä sitten niin kuin nostetaan ylös ja lasketaan alas. Siinä on sellainen lovi sinne kaaren matkalla, mihin se sitten niin kuin lukittautuu, niin tavallaan sen liikuttaminen edes takaisin, niin jossakin tunkkimalleissa on sitten aikaansaanut sen, että se onkin pudonnut alas se kuormauselin sieltä. Ja sitten toisaalta se, että jotkut näistä niin edellyttää vähimmäiskuormaa. Eli jos siellä ei ole ollenkaan kuormaa päällä tai sitä kuormaa hyvin vähän siellä päällä, niin se voi myöskin pudota alas tuo kuormauselin. Ja jonkun, en muista merkkiä, mutta jonkun tunkin manuaalissa näin sellaisen, että siellä sanottiin, että pitää olla kuorma aina vähintään 50 kiloa, että se niin kuin voi toimia se tunkki. Mutta se standardi ei lähde tällaisesta ajatuksesta, että sieltä voisi mitään ikinä irrota. Et itse asiassa siellä on testivaatimus, missä niin kuin vaaditaan, että täysnostojakso pitää suorittaa ilman kuormaa, eli ei se sieltä silloin saisi kyllä pudota mihinkään. Toisaalta 50 kiloa, jos 50 kiloa on se raja, niin sehän nyt voi olla semmoinen, että nyt jonkinnäköisen
vammankin saa sitten aikaansa, jos 50 kilon painon onnistuu pudottamaan johonkin jalalle tai noin. No sitten semmoisena mainintana, että standardi ei tunne useita nimelliskuormia samalla kokoonpanolla. Eli tunkis on, jos sen kokoonpano ei muutu, niin sillä on vain yksi nimelliskuorma. Se on sallittu kuormitus koko sen liikealueella. Sitten jos siinä on jotain erinäköisiä variaatioita, että sen pituutta voidaan muuttaa tai jotain muuta vastaavaa, niin sitten siellä voi olla useampi nimelliskuorma. Mutta muuten siellä pitää olla yksi kuorma mainittuna ja se on se koko liikealue, missä sitten sitä voidaan niin kuin hyödyntää. No sitten tultiin tähän moottorinostimeen, joka on sitten tollainen, kyllähän toi tietyllä tavalla tunkkia muistuttaa, mutta se ei kuitenkaan mene sitten ton tunkkeja käsittelevän standardin soveltamisalaan. Olen nähnyt, että jotkut valmistajat viittaa kuitenkin tuohon tunkkistandardiin vaatimustenmukaisuusvakuutuksessa. Ja en mä sitä tuomitse, että se on niin kuin sinänsä virhe, mutta ehkä se pitäisi niin kuin mainita jotenkin soveltuvin osin, koska kaikki vaatimukset ei ehkä sitten tähän kuitenkaan osu, ja tämähän ei ole tosiaankaan sen standardin skoopissa. Eli kun siinä vaatimustenmukaisuusvakuutuksessa oli mahdollisuus viitata yhdenmukaistettuun standardiin ja sitten viitata muuten käytettyihin spesifikaatioihin, niin ehkä tämä kannattaisi laittaa sitten niihin muihin käytettyihin spesifikaatioihin. Siellä on ihan hyviä vaatimuksia, jotka soveltuu niin kuin hyvin tällekin, mutta kun se on nyt sen standardin skoopin ulkopuolella, niin sitä ei niin kuin täysin voi sitten soveltaa. Ongelmia, mitä näissä on huomattu, niin on toi vakavuus on ollut semmoinen, että tuosta on aika helppo itse asiassa tuosta kuvasta, kun sitä katsoo tuossa alhaallakin, niin oivaltaa se, että semmoinen vinokuorma, niin toi saattaa aika helposti kipata tuosta niin kuin sivulle, jos siellä ei ole sitten riittävästi leveyttä noissa niin kuin, maahan osuvissa tuissa. Eli meillä on taas niin kuin konedirektiivissä vaatimus, että tämmöinen kone, jota käsin ohjaillaan, niin sen vakavuus on voitava varmistaa siinä tarkoitetussa toimintaolosuhteissa. Eli se nyt täytyy sitten sen valmistajan miettiä ne kuormitukset, minkälaisia kuormituksia ja mihin suuntaan siinä tulee, jotta se on niin kuin riittävän vakaa tuommoisen moottorin käsittelyyn. Ja kyllä tuossa jonkunnäköisiä vinovoimia on otettava huomioon, koska toihan nyt on ehkä työsuorituksena semmoinen, että siinä tulee vähän niitä heilahteluja ja kiskomisia ja reottamisia, kun tuommoinen moottorivaihto tehdään. Että kyllä sen vakaa täytyy olla sen laitteen. Sitten on tullut vastaan sitä, että lujuus on puutteellinen, eli tavallaan kippaus on voinut tapahtua sen takia, että tuo jalka pettää sieltä. Sitten toisaalta nostovarret, niin siellä on voinut myös olla sitä, että nostovarsi sitten alkaa taittumaan kuorman alla. Tuossahan voi olla tuossa nostovarressa niitä erilaisia kuormia. Tuossa yläkuvassa ehkä vähän näkeekin sitä ajatusta, että kun siellä on tappi laitettu tiettyyn reikään, niin se sallittu kuorma aina muuttuu sen mukaan. Että se on ihan ok, ihan niin kuin hyväksyttävä tapa järjestellä tuota kuormitusta tuohon. Sitten on tämä voimankäyttö ollut kans, että joskus ne ei oikein tahdo liikkua semmoisella asiallisella voimankäytöllä, vaan pitää kiskoa aika kovaa. Ja siinä se on tietysti hyvä, jos katsotaan sitä tunkkistandardia, niin siellä oli se maksimaalinen voimankäyttö 400 newtonia. Sieltä saataisiin semmoinen järkevä referenssiarvo, että sillä pystyy hyvin työskentelemään, jos ollaan tuon puitteissa. Ergonomiastandardeissa on myös näitä arvoja, mutta ne on sitten paljon pienempiä siellä. Eli
Eli siellä näkyy tuo alhaalla oleva kuva, mikä on sitten poimittu tuosta EN 1005-sarjan standardista, ja siellähän niin kuin on vain puolet siitä tuo työntämisen arvo ja vetämisen vielä vähemmän. Eli sinänsä toi niin kuin ton tyyppiseen laitteeseen ja siihen työhön, mitä sillä tehdään, niin toi referenssi tuohon tunkkistandardiin toimisi ehkä paremmin. No sitten katsotaan nostoapuvälineitä vielä. Pidetään sen jälkeen semmoinen pikkainen tauko ennen kuin sitten hypätään niihin autonostimiin. Eli nostoapuvälineistä, niin konedirektiivissä on tuo siellä liitteessä 1 tuo kohta 4125, joka määrittelee näitä mitoitus- ja testivaatimuksia tämmöisille nostoapuvälineille ja niiden komponenteille, eli tämän tyyppisille välineille, mitä tässä kuvissakin nyt näkyy. Ja käytännössä ne vaatimukset voidaan täyttää, kun sitten sovelletaan näitä yhdenmukaistettuja standardeja. Eli tuollaisista tuotteista kannattaisi katsoa, että ne on näiden standardien mukaisia. Siellä on ketjurakseille, teräsköysiraksille, nostovöille, päällysterakseille, kaikille löytyy niin kuin oma standardi. Samoin sakkeleille, silmukkaruuveille. Eli noissa ei ole mitään niin kuin sinänsä ihmeellistä, mutta kannattaa katsoa, kun tuotteita on niin kuin myynnissä, että ne on sitten tehty niiden asianmukaisten niitä koskevien standardien mukaan. Siinä on alhaalla vielä tuo irrotettavia nostoapuvälineitä vähän kursiivilla pistetty tuo yksi standardin numero. Eli siellä on sitten kaikkia muita nostoapuvälineitä lähtien tällaisista haarukkanostimista ja magneeteista ja alipainetarttujista, nostopuomeista ynnä muista. Ne on ehkä enemmän semmoista työssä käytettävää välineistöä, mutta niille on myöskin sitten tuommoinen oma standardinsa, joka on uusiutumassa parasta aikaa, ollut jo varsin pitkään, mutta on niin kuin työn alla. Nostoapuvälineistä ehkä semmoinen, mä en näistä tunnista niin kuin hirveästi sellaisia ongelmia, laadullisia ongelmia, kyllä niitä jonkun verran on, mutta ei ollenkaan ehkä siinä määrin, mitä on sitten näissä muissa tuotteissa, mitä tänään puhutaan, mutta se, että samannäköisiä tuotteita myydään niin, että niissä ei ole CE-merkintää, niin se kannattaa huomata, että joku sakkeli, silmukkaruuvi vastaava, jos siinä ei ole CE-merkintää, niin se ei ole tarkoitettu nostokäyttöön. Ja se kannattaisi tehdä aika selväksi sille, joka niitä tuotteita on ostamassa. Eli esimerkiksi veneilytarvikkeet. Et jos tuosta alakuvasta jos lähtee katsomaan, niin siinä on vasemmalla sakkeli, ruostumaton sakkeli, josta ei löydy CE-merkintää. Se ei ole nostokäyttöön tarkoitettu, se on tarkoitettu johonkin muuhun, vaikka niin kuin veneilyssä tosiaan johonkin rikaukseen. No, toinen kuva siinä, niin siinä on nyt selkeästi nostosakkeli. Siinä on suurin sallittu kuorma, siinä on CE-merkintä, siinä on lujuusluokka. Silmukkaruuvi, se kolmas kuva siinä on taas nostokäyttöön tarkoitettu. Sieltä löytyy kierteen koko merkintä, sieltä löytyy CE-merkintä, sieltä löytyy suurin sallittu kuorma. Mutta sitten se neljäs silmukkaruuvi, se on taas tällainen veneilytarvike. Seuraava kuva siellä alarivissä on tämmöinen leikari. Ton tyyppisiä käytetään, noita löytyy ihan samalla tavalla nostotarvikkeina, jolloin ne on CE-merkittyjä, ja sitten taas tämmöisenä muuhun käyttöön tarkoitettuna, jolloin niissä ei ole. Eli siinä kannattaa olla tarkkana, koska että silloin kun se on nostokäyttöön tarkoitettu, niin silloin on ne lujuusvaatimukset erilaiset, ja silloin niin kuin tämmöinen laadunvarmistukseen liittyvä testaus
vaatimus on ihan toisenlainen. Eli ei pidä niin kuin sekoittaa näitä tuotteita, vaikka nämä menee todella helposti sekaisin, kun ne näyttää samalta. No tuossa keskellä olevassa kuvassa on semmoinen laukaisukoukku. Ja niitä näkee kans sekä CE-merkättynä että ilman sitä. Ja siinä on nyt ihan sama juttu sitten, että jos se on CE-merkitty, niin se on nostoväline. Jos ei, niin sitten ei. Ja nyt tuommoisena nostoapuvälineenä toi mun ymmärryksen mukaan ei saisi olla laukaistavissa kuorman päällä, koska silloin se muuttuu aika vaaralliseksi. Jossain niin kuin venekäytössä semmoinen voi olla tarpeellinenkin ominaisuus, että se saadaan se kuorma vapautettua, mutta nostokäytössä pitäisi olla semmoinen, että se kuorman täytyy ensin keventyä ja sen jälkeen se voidaan niin kuin laukaista. Noilla on ihan semmoinen tietty spesifi käyttötarkoitus. Esimerkiksi tällaisten rakennuspilarien nostaminen, jossa se koukun irrottaminen on hankalaa, sinne pitäisi päästä sinne korkealle irrottamaan sen, niin se on ihan niin kuin järkevä toimintamalli, että se saadaan sitten sillä laukastua jollain, mutta sitä ei saisi pystyä tekemään kuorma päällä. Yksi sellainen ongelma, mitä silloin tällöin tulee vastaan, niin on nämä tekstiiliraksien värikoodit. Eli tuossa oikealla yläkulmassa olevassa kuvassa, niin siinä on itse asiassa ne oikeat värikoodit, miten noi pitäisi merkitä. Ja näähän tulee standardista ihan suoraan. Joskus näitä takaisinvetoja on näkynyt lehdessä, kun on tullut joku niin kuin väärä värikoodi. Eli siinä on nyt sitten tietysti se tietynlainen sekaantumisen vaara, kun on totuttu siihen, että käytetään tuollaisia tuotteita ja ne tunnistaa suoraan siitä väristä, että mikä on niiden suurin sallittu kuorma, niin sitten jos siellä poiketaankin siitä, niin lisää tietysti semmoista vahingon mahdollisuutta. Valkoistahan käytetään usein niin kuin semmoisena kertakäyttövälineen merkkinä. Ei toki tule tuolta standardista, mutta käytännössä semmoinen toiminta on aika vakiintunut. No sitten sellainen, että välineitä voidaan käyttää joskus komponentteina, kun tehdään niin kuin toisia välineitä. Esimerkiksi tuossa alakuvassa näkyy tuommoinen, että siinä on tehty joku spesiaaliraksi, jonka komponenttina on ollut sitten tuollainen nostovyö, tuommoinen 2 tonnin nostovyö. Ja nythän tuosta on tullut aika kummallinen noiden merkintöjen puolesta. Mä en ihan äkkiä keksi, miten tuolla tehdään se 8000 kilon nosto, mitä tuossa on haluttu kuvata, mutta sit siinä on myöskin noita 2 tonnin merkintöjä. Toi on käyttäjälle todella vaikea ymmärtää, että mitä tuolla nyt sitten oikeasti saa nostaa. Eli tuollaista sekaannusta voi tulla, kun käytetään näitä komponentteina näitä niin kuin välineitä. Ja sellaista nyt on näkynyt, että sakkeleista ja silmukkaruuveista puuttuu joskus niitä suurimman sallitun kuorman merkintöjä, ja silloinhan niitä ei nostokäyttöön pitäisi niin kuin käyttää. Niissä on ollut varsinkin tuolta jostakin Yhdysvalloista tulevassa tavarassa, niin niillä on ollut tapana merkitä sinne semmoinen nimelliskoko, eli siellä löytyy joku sellainen tuumakoko, ja ilmeisesti ne ajattelee, että on itsestään selvää, kun tämä on joku tietyn tuumakoon sakkeli tai silmukkaruuvi, niin sillä saa nostaa tietynlaisen kuorman, mutta se ei sitten tässä eurooppalaisessa ajattelussa toimi, vaan meillä täytyy olla aina siellä se suurimman sallitun kuorman merkintä myöskin näkyvissä. No niin, jatketaan sitten autonostimista tämä loppuaika tässä. Autonostimet, niille on myöskin oma standardinsa, joka esittää vaatimukset niille yleisimpiä nostintyyppejä. Näitähän on niin kuin noin muodoltaan ja teknisesti aika erilaisia laitteita, mutta yleisimmät nostintyypit on ehkä tuossa
Oikealla ylhäällä näkyy tämmöinen nelipilarinostin silloilla, mikä nyt on se ehkä järein näistä laitteista. Ja sitten siinä vasemmalla ylhäällä on tämmöinen kaksipilarinostin nostovarsilla. Sitten on näitä saksinnostimia, mitä on ne kaksi muuta kuvaa siinä, ovat jonkinnäköisiä saksinnostimia. Niissä voi olla ajosiltoja myöskin, tai sitten niissä voi olla näitä nostovarsia, että niissä on aika monimuotoisia versioita. Se kuormaa kannattava kapistus näissä voi olla sylinteri, hydraulisylinteri, tai sitten se voi olla ketju, niin että siellä on joku nostoketju. Se voi olla teräsköysi, se voi olla tämmöinen ruuvi, eli kuularuuvi, tai sitten ihan niin kuin ruuvi-mutteriyhdistelmä. Tai sitten yhdistelmä edellisistä, aika usein onkin yhdistelmä edellisistä, esimerkiksi hydraulisylinterikäyttöön yhdistetään sitten ketju- ja köysivälityksiä, kun on tämmöinen useampi pilarinen nostin. Ja nyt sitten oikeastaan palataan siihen vaatimustenmukaisuusvakuutukseen, ja mikä siinä nyt sitten oli niin oleellista, niin on se, että se autonostin kuuluu sinne konedirektiivin liitteen 4 koneisiin. Eli liite 4 on sellaisia koneita, jotka on jollakin tavalla ajateltu vähän ehkä vaarallisemmiksi tai turvallisuuskriittisiksi. Eli niille on haluttu asettaa pikkasen korkeampia markkinoille saattamisvaatimuksia. Ja se tarkoittaa käytännössä sitä, että jos se valmistaja ei käytä jotain ilmoitettua laitosta mukana tekemässä joko tyyppitarkastusta tai täydellistä laadunvarmistusmenettelyä. Eli jos se valmistaja haluaa saattaa sen autonostimen markkinoille kokonaan itse, niin sen pitää olla täysin sen standardin EN 1493 autonostimia koskevan standardin mukainen. Ei saa poiketa missään kohdassa siitä standardista. Ja ilmoitettu laitos voi sallia poikkeamisen siitä standardista, eli ilmoitettu laitos varmistaa vain, että sama turvallisuustaso saavutetaan jollakin toisella keinolla. Eli joku turvalaite turvalaite voi olla toteutettu toisella tavalla, mutta päästään sitten sinne samalle turvallisuustasolle. Ja nyt jos me katsotaan tuota vaatimustenmukaisuusvakuutusta, niin tuossahan on noin punaisella ympäröidyt kohdat, josta ylempänä on se autonostimia koskeva standardi. Eli jos valmistaja mainitsee sen standardin siinä vaatimustenmukaisuusvakuutuksessaan noin, eli se on tehnyt sen täysin yhdenmukaistetun standardin mukaan, niin tällä hetkellä se voi saattaa sen markkinoille ilman sitä ilmoitettua laitosta, eli tuo alempi punainen rinkula, niin siellä ei tarvitsisi lukea yhtään mitään. Se voi olla standardin mukainen. Jos sillä ei ole tuollaista mainintaa siinä tuosta standardista, tai sitten siellä on jotain, joka viittaa siihen, että sitä ei ole toteutettu kokonaan, eli siellä on mainittu jotain poikkeamia, että paitsi kohta se tai se. Se on semmoinen niin kuin tyylikäs tapa, oikea tapa tehdä se viittaus, eli mainitaan ne kohdat, joissa poiketaan, mutta semmoista valitettavasti ehkä harvemmin näkee, mutta siellä saattaa lukea sitten jotain soveltuvin osin, mistä nyt ainakin saa herkästi käsityksen, että ei ole menty täysin standardin mukaan. Niin silloin tarvitaan se ilmoitettu laitos, ja sitten se pitää löytyä tuolta se maininta, mikä se ilmoitettu laitos on, mikä on sen numero, eli kaikilla ilmoitetuilla laitoksilla on tuommoinen NB-alkuinen numero, ja sen laitoksen pystyy tarkistamaan tuolta semmoisesta tietokannasta kuin Nando, eli jos kirjoittaa hakukoneeseen Nando, niin pääsee tietokantaan, josta voi katsoa
tuolla numerolla, että onko tämmöinen laitos oikeasti olemassa ja onko sillä pätevyys tehdä näitä tarkastuksia. Sen lisäksi pitää olla vielä sertifikaattinumero siinä vaatimustenmukaisuusvakuutuksessa, eli se tyyppitarkastustodistuksen numero. Niin silloin se homma toimii, silloin siitä standardista on voitu poiketa. Ja tämä tulee vastaan näissä edullisemman hintaluokan autonostimissa todella usein tämä ongelma, koska tämä niin kuin hydrauliikka on niissä tehty yleensä yksitoimisesti. Eli se menee niin kuin pumpun tuottamalla paineella ylös ja tulee sitten omalla painollaan alas. Siellä ei ole niin kuin paluuliikkeelle hydraulista voimaa. Ja kun katsotaan, että minkälainen on tämä standardin mukainen hydraulivuodolta suojaaminen, tuossa on nyt poimittu pätkä siitä taulukosta tuonne oikealle, niin täällä on niin kuin 2 asiaa, tai oikeastaan 3 asiaa, mistä pitää huolehtia. Ensimmäinen asia on se tahaton liike, eli kun se nostin on nostettu niin kuin yli 0,5 metrin korkeudelle siitä lähtötasostaan, niin siellä pitää olla automaattisesti toimiva tahattoman liikkeen esto. Ja nyt hydraulisissa nostimissa tämä standardi antaa sinne tasan yhden vaihtoehdon, eli se on esiohjattu vastaventtiili. Toiseksi siellä pitää olla semmoinen hydraulivuodon esto sillä tavalla, että se nostin ei laskeudu enempää kuin 100 milliä sen niin kuin vuodon sattuisi. Ja tämähän voi olla sitten joku mekaaninenkin laite. Tämä voi olla joku niin kuin salpajärjestelmä tai tarrain tai joku muu. Voisi olla hydraulinenkin, että siellä on niin kuin tuplasylinterit, mitkä on liitetty yhteen ja niissä on erilliset vastaventtiilit ja tehty se silleen. Ja sitten se 3. asia on se laskunopeuden rajoitus, eli siellä pitää olla joku, joka rajaa vuototilanteessa sen laskunopeuden, eli käytännössä jonkinnäköinen kuristin sitten siellä järjestelmässä. Ja nyt yksitoimista hydrauliikkaa ei niin kuin ihan peruskomponenteilla saada toteutettua standardin mukaisesti, koska tuolla on tuo ainoa vaihtoehto, tuo esiohjattu vastaventtiili, jonka tämä standardi tarjoilee tämän tahattoman liikkeen estoon. Ja kun ei se esiohjattu vastaventtiili sitten niin kuin hydraulinen sellainen, niin eihän se toimi yksitoimisessa hydrauliikassa. Periaatteessa meillä voisi olla niin kuin joku sellainen erikoinen venttiili, joka avattaisi sitten jollakin muulla voimalla, niin kuin tai pneumatiikalla tai sähköllä tai jollakin vastaavalla, mutta ei semmoisia ihan niin kuin kauheasti ole vastaan tullut, että se ei ole semmoinen ihan tavallinen peruskomponentti. Näissä on ollut nimittäin paljonkin sanomista näissä laitteissa, että siellä ei sitten tällaisia asianmukaisia hydraulivuodolta suojausjärjestelyjä ole. Mutta tavallaan se, että jos se valmistaja on tehnyt sen tuotteen ja siellä on tämmöinen yksitoiminen hydrauliikka ja siellä ei ole pystytty käyttämään sitä siinä tapauksessa sitä esiohjattua vastaventtiiliä, niin sitten sieltä on syytä löytyä se tyyppitarkastuksen tehneen ilmoitetun laitoksen tiedot sieltä vaatimustenmukaisuusvakuutuksesta, koska se laitos on voinut siunata sille jonkun toisenlaisen järjestelyn varmistaa se turvallisuus kuin tuo venttiili, mutta valmistaja itse ei ole voinut sitä tehdä, jos se on niin kuin standardin mukaisen tuotteen tehnyt. No, näitä ongelmia näitä on löytynyt aika lukuisastikin näistä laitteista. Se vastaventtiilin puute on yksi semmoinen. Se on ollut jopa siinä määrin outoa, että joskus on nähnyt hydraulikaaviosta sellaisen venttiilin. Ihan siis tämmöisen yksitoimisen hydrauliikan kaavioon on piirretty semmoinen kaksitoiminen vastaventtiili,
joka ei mitenkään voi siellä olla, koska silloin se periaatteessa se nousisi kerran ylös ja sinne se myöskin jäi, kun ei sitä venttiiliä saisi sieltä auki. Eli ne kaaviot ei ole täsmänneet ollenkaan siihen tuotteeseen, sinne on vaan piirretty sitten jotakin. Tuossakin näkyy tuollainen kaavio tuossa kuvassa, jossa ei ole mitään vastaventtiiliä. Siellä näkyy kyllä sen sylinterin jälkeen tällainen kuristin, joka voi olla se, joka rajaa sen laskunopeuden, mutta sitten ei näy mitään sellaista niin kuin venttiiliä, joka sitten varmistaisi sen ylhäällä pysymisen. Eli letkun rikkotapauksessa niin se sieltä sitten tuommoinen tulisi alas. Paitsi tietenkään me ei tästä kuvasta nähdä, että siinä laitteessa voi olla joku mekaaninen suojajärjestely. Ja siinä on nyt juurikin se pointti, että jos tämä niin kuin ilmoitettu laitos olisi hyväksynyt sinne sitten tyyppitarkastuksessa jonkunnäköisen mekaanisen tarrausjärjestelmän, niin se saattaisi olla ihan ok, mutta valmistajalta edellytettäisiin sitä vastaventtiiliä muussa tapauksessa, jos se tuote on standardin mukainen. No toi on välillä se ongelma, että sen niin kuin kuormaa pitävän venttiilin ja sylinterin välissä on letku, jolloin letkun hajoaminen niin aikaansaisi sen, että se nostin sieltä tulisi alas. Noita laskunopeuden rajoituksia ei aina ole. Joskus ne ei rajoita sitä asiallisesti sitä laskunopeutta, vaan se tulee siitä huolimatta aika lujaa. Ja joskus se on jopa säädettävä, mikä ei oikeastaan saisi niin kuin tollainen olla, että sitä pystyy sitten käyttäjän ruuvailemaan kaiken näköisiin asentoihin. Turvalaitteen pitäisi olla sillä tavalla, että se on niin kuin pysyväisesti asetettu johonkin ja suojattu sitten semmoiselta väärältä käytöltä. No hydraulikaavio ei joissakin nostimissa vastaa todellista rakennetta. Semmoista on nähnyt aika paljon, että se sitten kun rupeaa sitä laitetta purkamaan ja tutkimaan, niin siellä ei olekaan niitä komponentteja, mitä siinä kaaviossa on, tai se on jotenkin erilainen kuin se kaavio. Usein tuosta kaaviosta pääsee kärryille, että jotain on pielessä, kun siinä kaaviossa näkee jotain outoa, ja sitten sen todellisuuden voi tarkistaa sitten siitä koneesta, kun rupeaa sitten vertaamaan, että onko se tehty ylipäätänsä sillä tavalla. No sitten sellaista on tullut vastaan, että se koneikon teho ei riitä ollenkaan nostamaan sitä nimelliskuormaa. Näissä paljon käytetään tuollaisia vakiokoneikkoja, aika lailla samoja koneikkoja saattaa nähdä monessa merkissä. Toi oikealla alhaalla oleva kuva, niin siinä on yksi semmoinen integroitu paketti, missä on säiliöt, pumput, venttiilit, kaikki siellä niin kuin samassa, niin tuollaisia aika paljon käytetään. Ja joskus noissa on testeissä kokeillut, että se ei niin kuin kerta kaikkiaan se nimelliskuorma ei sieltä nouse, vaikka vääntää sieltä sitten paineensäätöruuvin aivan tappiin, että se ei voida ohi ollenkaan, niin silti sen koneikon voima ei riitä nostaa sitä nimelliskuormaa. Sitten on tullut vastaan semmoista, että siellä on hydrauliikassa tämmöisiä heikkolaatuisia liitoksia, missä saattaa olla putkiteippiä siellä välissä. Se on ollut itselle sellainen aika vahva signaali, kun on nähnyt putkiteipin pilkottavan jostain kierteestä, niin silloin on herännyt siihen, että mikähän tuossa on pielessä, kun hydrauliikassa ei nyt sellaisia pitä kuitenkaan olla. Ja joskus kun on sitten avannut niitä liitoksia, niin siellä on ollut tämmöistä vajaata kierrettä, eli se aihio, mihin se kierre on sorvattu, niin se on ollut niin kuin alamittainen. Ja sitten kun ei se kunnolla pidä, niin se on pantu putkiteipillä sitten sinne kiinni. Painemittausmahdollisuuksia puuttuu välillä ja sitten välillä on niin, että paineen säätö ei saa sinetöityä. Välillä se on ihan jopa ohjeistettu käyttäjälle, että käyttäjä ikään kuin kokeilisi jollakin painajalla ja ruuvailisi sen paineen säädön sitten kohdalleen, mutta se ei ole oikein niin kuin, se on suojalaite, niin se ei oikein hyväksyttävä malli jättää sitä käyttäjälle sitä sen säätelyä. Ja
muuta, että niiden pitäisi olla sinetöity siihen asianmukaiseen rajaukseen. Hydrauliletkujen suojauksissa on puutteita, eli sehän menee niin, että puoli metriä lähempänä käyttäjää olevat hydrauliletkut pitäisi suojata. Et jos se letku menee puhki, niin sieltä voi tulla sellainen terävä suihku, mikä on sitten erittäin harmillinen, kun se tunkeutuu johonkin kudoksiin, niin se alkaa tehdä siellä niin kuin vakavaa tuhoa. Eli ne käyttäjän lähellä olevat letkut pitäisi olla suojattu. Se voi olla jotain räjähdyssuojaussukkaa tai sitten ihan niin kuin kiinteämmänkin olosta suojaa. Välillä on myös sitä, että ne letkut vedetään läpi jostain kotelosta ja siinä ei ole sit oikein niin kuin teräviä reunoja suojattu. Ja se tietysti ajan sitten saattaa sen letkun rikkoa. Ja sitten on sellaisia ollut, että kun on tämmöiset yhteenkytketyt sylinterit, niin kuin tuossa yläkuvassa näkyy, tehdään 2 sylinterillä se liike, niin siellä on ollut pieni ero niiden sylinterien iskussa tai sitten siinä päätyvaimentimessa, mikä tekee sen, että kun se tulee siihen yläasentoon, niin se keikahtaa pikkasen. Ja se on sillä täydellä kuormalla aika pelottavan näköinen tapahtuma, kun se tekee semmoisen pienen heilahduksen. Semmoisia on niin kuin osunut parikin kertaa vastaan. No sitten ihan tähän kuormituksen kestoon, niin joitakin nostimia niitä on ihan kerta kaikkiaan hajonnut niihin testeihin. Eli kun on tehty niitä testejä, joita valmistajalta edellytetään, niin se nostin ei ole vaan kestänyt. Siellä on tullut pysyviä muodonmuutoksia, on taipunut, on jotain komponentteja murtunut. Ehkä semmoinen hurjin, mitä omalle kohdalle osui, niin nostimessa oli semmoinen turvasalpa, joka pitää sen just siinä hydraulivuototilanteessa ylhäällä, niin se turvasalpa meni poikki tuommoisessa testissä. Eli siellä on niin kuin ihan tällaisia mitoituksellisia puutteita tullut vastaan. Ja sitten semmoisesta, tästä on jo niin kuin kauan aikaa sitten käyty kovia kiistoja jonkun nostintyypin kanssa, eli se niin kuin on nostimia, joihin se auto pitäisi sijoittaa tietyin päin, jotta se nostin ei ylikuormitu. Mutta se ei ole tämän standardin mielessä hyväksyttävää, vaan se on niin kuin liian iso riski, että se tehdään jotenkin toisinpäin, niin se mitoituksellisesti täytyy ottaa huomioon, että se auto voidaan sijoittaa siihen kummin päin vaan. No näitä kuormituksia, mitä siellä suunnittelussa pitäisi ottaa huomioon, niin se on se ajoneuvon massa tietenkin se yksi niin kuin oleellinen kuorma. Ja sitten se sijoittuminen, siellä käytetään tämmöistä oletusjakaumaa 3:2, silloin kun puhutaan tämmöisestä alle 3,5 tonnin nostimista, niin 3:2, eli kun autossa on moottori jommassa kummassa päässä, niin se painaa enemmän ja tavallaan se on sillä tavalla epäkeskeinen se kuorma. Ja nyt se sitten täytyy kokeilla molemmin päin noin mitoitusmielessä, ettei se nostin pääse pettämään. Tässähän on varmaan aika paljon sellaista mietintää tulevaisuudesta standardin kanssa, kun alkaa sähköautot yleistyä, niin ne painaa huomattavasti enemmän kuin autot ehkä tänä päivänä. Ja tuo massajakauma tietysti, en tiedä, niin se on varmaan tasaisempi ehkä massajakauma kuin sitten taas polttomoottoriautoissa. No, dynaamista kerrointa käytetään siinä mukana, eli sille on tuommoinen laskukaava, mikä riippuu sen autonostimen nopeudesta, mutta maksiminopeudella se on tuommoinen 1,15 noin se dynaaminen lisä, joka siihen tulee siitä nostoliikkeestä. Ja sitten otetaan huomioon tuommoinen 1000 newtonin voima, joka tulee siitä, että kun joku tekee sillä autonostimella töitä, se irrottaa rengasta tai jotain, niin se kiskoo sitä tai työntää sitä vaakasuunnassa. Eli se täytyy siinä laskennassa ottaa huomioon. Jos siellä on jotain lisävarusteita, niin kuin keventimiä sun muita, niin niiden voimat otetaan yhteen siihen niin kuin mukaan siihen laskelmaan.
Ehkä kuluttajakäytön laitteissa ei niin kauheasti tällaisia, siellä voi olla toki joku kevenne, millä saadaan niin kuin siltamallissa pyörät ilmaan, mutta ammattikäytön laitteissa noissa voi olla vaikka mitä, siellähän voi olla oikaisurobotti tai joku sitten niin kuin kytkeytyneenä siihen autonostimeen. Suurin sallittu kallistuma otetaan huomioon tuulikuorma, jos se on tarkoitettu käytettäväksi ulkona se nostin. Ja sitten tarrainten tai nostoestolaitteiden toimintavoima, eli jos siellä jotain pettää ja se putoaa tarraimen varaan, niin se voima täytyy ottaa huomioon. Ja tämmöiset kuormituskokeet on dynaaminen, missä on 115% nimellisestä se kuorma, ja sitten staattinen, missä on 150% nimellisestä se kuorma. Eli tuommoisista kokeista sen täytyy selviytyä sen autonostimen. Varmuus kaatavaan momenttiin sisäkäytön laitteessa on 1,3, eli siellä täytyy olla sitten sitä vakavuutta, mikä pitää sen pystyssä. Sähkö- ja ohjauslaitteissa niistä tehtyjä havaintoja, niin on tullut vastaan kontaktoreita, jos on 24 voltin kela ja kuitenkin se on ollut kytkettynä sitten 230 jännitteeseen, eli poimittu sitten valmistuksessa jostain väärästä laatikosta kontaktorit. Ja rajakytkimien kiinnityksissä on ollut sillain ongelmia, että ne ei oikein niin kuin ne rajat aina tahdo pysyä paikallaan tai toimia luotettavasti. Vipurajakytkimissä erityisesti, missä semmoisia käytetään, on ollut tällaista. Sitten yksi semmoinen, tästä on paljon puhuttu tuolla tarkastuslaitosten yhteistoimintakokouksissa, eli joissakin nostimissa käytetään tämmöisiä kalvopainikkeita ohjaimessa. Ja toihan nyt on yleensä, tuossa ei olisi mitään ongelmaa, mutta kun tämä autonostin standardi ajattelee sen ohjaustoiminnon jollakin tavalla turvallisuuskriittiseksi, mitä se tietysti onkin, eli se, että se liike niin kuin täytyy käynnistyä ja pysähtyä luotettavasti, niin sille on asetettu sitten tämmöinen suoritustasovaatimus PLC, ja ei siitä nyt ehkä sen enempää tarvitse ymmärtää kuin, että se siinä jos on yksikanavainen järjestelmä, että siellä ei ole kahdennosta, niin komponenttien pitäisi olla aika hyviä. Niiden pitäisi olla tämmöisiä niin kuin luotettavaksi todettuja komponentteja. Ja toi kalvopainike ei ehkä oikein ole semmoinen. Eli niin kuin vähän toisenlaisella painonapilla siinä ei välttämättä ole mitään ongelmaa, mutta tuollaisella kalvopainikkeella sitten voi olla, että se ei ole ihan niin kuin sitä, mitä pitäisi. Hätäpysäyttimien osalta näissä on semmoinen poikkeus, että näissähän sallitaan toi syötönerotuskytkimen tai pääkytkimen, mikä sitä nyt sanotaan, niin käyttäminen. Eli tuossa yläkuvassa siinä vasemmalla oleva punainen kahva keltaisella alustalla on se syötönerotus tai pääkytkin, niin toi kelpaa myöskin hätäpysäyttimeksi autonostimissa. No sitten mekaanisia turvalaitteita, siellä niin kun, jos on mekaaninen käyttö tai sitten jos on hydraulis-mekaaninen yhdistelmäkäyttö, niin sieltä tarvitaan vähän turvalaitteita. Ja tahattoman liikkeen estäviä laitteita voi olla tuollainen itsepidättävä ruuvi, mikä on tuossa niin kun ylhäällä vasemmalla. Eli kun se kuorma on tuon ruuvin varassa, niin ei se sieltä itsestään mihinkään lähde pyörimään. Se ruuvin nousu on sellainen, että se kuorma aina jää siihen, mihin jää. Ja toi tommonen, siinä on piirretty nuolilla tommonen väli, niin toi tarkoittaa sitä, että siellä tämmöisissä ruuvijärjestelmissä on aina tommonen turvamutteri. Eli jos se varsinainen kuormaa kantava mutteri pettää siinä ylhäällä, niin sitten se tipahtaa sen turvamutterin varaan, eli se on varmistettu. Ja sitten siellä on rajakytkin, joka havaitsee tämän tilanteen, että nyt se putosi sen turvamutterin varaan ja sen jälkeen se laite ei enää toimi.
Se on niin kuin se normaali järjestely. Ja tarkastuksessa sitten aina mittaillaan väliä, että onko se kulunut se varsinainen mutteri vai ei. Se voi olla sitten tuommoinen niin kuin siinä oikealla ylhäällä, näissä varsinkin, jotka toimii tämmöisellä köysi, niin että siellä on hydraulisylinteri ja sitten siellä on lisävälitys köysillä niihin eri puomeihin tai pylväisiin, niin sitten siellä on tuommoinen tarrain, eli siellä on noita nyt on monen näköisiä, mutta tuossa on yksi tuommoinen malli, missä aina tuommoinen tarraimen kynsi menee tuommoisen koloon, ja noita kun ripotellaan sinne sen niin kuin alle 100 millin välein, niin sitten täytetään se vaatimus siitä, että se ei koskaan pääse tippumaan pidempään matkaa kuin 100 milliä, jos siellä jotakin pettää, niin sitten se kynsi aina menee tuonne jousivoimalla tuonne koloon ja nostin jää sitten siihen. Siellä voi olla myöskin tällaisia niin kuin kuormittamattomia varakannattimia, eli se on aina mahdollinen toimintamalli, että kahdennetaan jotakin sillä lailla, että vaikka toinen pettää, niin kuorma jää toisen varaan. Eli semmoista periaatetta voidaan näissä käyttää. No yksi turvalaite on sitten tuommoinen, joka estää tuon ajosillalta vierimisen. Eli siinä keskimmäisessä kuvassa näkyy, kun siellä on toisessa päässä on tuommoinen niin kuin tangosta tehty koroke ja toisessa päässä on sitten toi, mistä ajetaan sinne niin kuin sillan päälle, niin siinä on sitten tällaiset läpät, jotka kun sitä nostinta lähdetään nostamaan ylös, niin ne kääntyy tuommoiseen asentoon ja estää sen, ettei se auto pääse vierimään pois sieltä sillan päältä. Eli ajosiltamalleissa täytyy olla aina tuommoinen järjestely, että siellä on sitten tuommoinen vähintään 10 senttiä korkea koroke siellä päässä. Ja sille on annettu myös vaatimukset, mitä sen pitää kestää tietenkin. Ja sitten mekaanisia välineitä on tämmöiset puristumisen, leikkautumisen estolaitteet. Yleensä ne on suojuksia ja kaiteita. Yleensä siinä on kysymys siitä, että kun ton nostimen laskee alas, niin siellä ei saisi olla sellaista kohtaa, mihin jalkaterä murskautuu sinne alle. Eli jos se nostin menee tiiviisti maata vasten, niin sit siihen pitää laittaa jonkinnäköinen semmoinen kaidereunus, joka niin kun työntää sen jalan siitä kauemmasta ja estää laittamasta jalan sinne alle. Tai sitten siellä voi olla myöskin tietysti tuntoreuna, joka pysäyttää sen, jos siellä on jotain välissä. Yksi mahdollisuus näissä on sitten myöskin se, että se liike pysäytetään automaattisesti 120 milliä ennen sitä niin kuin puristumiskohtaa. Ja sitten se pitää viiveen jälkeen käynnistää uudelleen se laskuliike. Että siinä on monta tapaa tehdä sitä puristumisen, leikkautumisen estoa, mutta joku tapa täytyy olla käytössä. Yleensä se on semmoinen jonkinnäköinen kaide, mikä on siihen sitten laitettu vaakasuunnassa, semmoinen tanko, joka sitten työntää sen jalan vähän kauemmas tai pitää sen vähän kauempana. No sitten nämä nostovarret. Eli sellaisissa malleissa, missä on nostovarret, jotka sitten ottaa sieltä auton korista jostakin sillä tallalla kiinni, niin siellä täytyy olla tämmöinen lukitus, että se varsi, kun se on nostettu se nostin 300 milliä ja sitä alkuasennostaan, niin se lukittuu automaattisesti. Oikeastaan tuossa näkyy vähän sitä lukitusta tuossa niin kuin ylhäällä keskimmäisessä kuvassa, missä on nämä keltaiset varret, niin siinä on kaksi tämmöistä tappia tuossa keskellä. Ja kun toi nostin on laskettu ihan alas maata vasten, niin nuo tapit on noussut sieltä ylös. Ja silloin se lukitus ei ole siinä niin kuin toiminnassa. Sitten kun lähdetään nostaa ylöspäin, niin nuo tapit jousivoimaisesti painuu alas, jolloin siellä hammaskosketus kytkeytyy paikalleen ja se lukitus on niin kuin toiminnassa sitten niissä. Eli sillai se on monesti tehty.
Tarkastuksissa näissä lukituksissa on löytynyt aika paljon ongelmia juuri sen takia, että ne on liian heikkoja. Niille on asetettu tämmöisiä niin kuin lujuusvaatimuksia. Ja kun nuo hammastukset on kovin pienet, näkee noissa yläkuvissa vasemmalla ja sitten siinä keskellä, niin kun katsoo sitä hammastusta, niin se on aika pieni. Niin niissä on sitten se riski, että se ei oikein kestä se hammastus tai sitten se ei mene oikein kunnolla paikalleen. Eli niissä on sitten ollut kyllä jonkun verran ongelmia näiden lukitusten kanssa. Yksi semmoinen ihan niin kuin suunnittelullinen ongelma on, että tuossa vasemmalla alakuvassa näkyy tuommoinen malli, missä on niin kuin kitkalukitus. Kitkalukitusta nyt ei oikein millään saa. Kyllä se silloin, kun siinä on toi ajoneuvo päällä ja ne pinnat on puhtaat, niin se voi niin kuin selviytyä noista mitoitusvaatimuksista, mutta sitten jos siinä on kuormaa vähemmän tai sitten se on, niin kuin nyt usein tuommoisessa korjauskäytössä, niin siinä pinnoilla voi olla öljyä tai jotakin, niin ei se pysy luotettavasti paikallaan. Näistä on puhuttu siellä tarkastuslaitosten yhteistyöryhmissä ja siellä on joskus tehty sellainen päätös, että ilmoitetut laitokset ei saa hyväksyä tällaisia niin kuin kitkalukituksia ollenkaan, ettei ne täytä vaatimuksia. Lähtevät liian helposti luisumaan sitten varsinkin silloin, kun kuorma kevenee. No sitten tuossa oikealla yläkuvassa näkyy tuo nostotalla, niin niissä on joskus ollut sellaista, että se talla voi ruuvautua sieltä pois. Eli tuon pitää olla niin kuin estetty, että kun tuon korkeutta säädetään kiertämällä, niin siellä on sitten semmoinen esto, että sitä ei pysty vahingossa rullaamaan sieltä kokonaan ulos tai liian huulille sitten sinne ylös. No joo, nyt päästiin sitten loppuun autonostimet ja vähän muukin osio ja semmoisena pienenä yhteenvetona, että niitä puutteita on niin kuin runsaasti löytynyt. Sinänsä on ihan aiheellista tutkia ja tarkastaa niitä tuotteita, kun niissä kerran näitä ongelmia löytyy. Nostoapuvälineissä ehkä se ongelma on enemmän se, että siellä on samannäköisiä tuotteita, jotka ei ole tarkoitettu nostoapuvälineeksi, niin myynnissä muihin tarkoituksiin ja ne ei saisi sekaantua varsinaisiin nostoapuvälineisiin, eli ne pitäisi niin kuin onnistua pitämään erillään ja markkinoimaan niitä oikealla tavalla, ettei tule sellaisia niin kuin vahingossa vääränlaisen tai liian heikon tuotteen käyttämistä sitten johonkin nostotarkoitukseen. Tunkit, autonostimet, nostoapuvälineet, niille on standardit ja niissä on aika selkeät turvallisuusvaatimukset, niissä on aika selkeät vaatimukset sille, minkälaisia testejä valmistajien pitää tehdä. Ja onhan se nyt ihan tosiasia, että ne puutteet, mitä näistä on niin kuin joistakin tuotteista löytynyt, niin kyllähän ne aika vahvasti viittaa siihen, että ei ne valmistajat ole tehnyt niitä niin kuin todentamisohjelmia. Että jos siellä laitteet niihin samoihin testeihin, jotka olisi pitänyt tehdä, niin laitteet sitten onnistuu hajoamaan niihin testeihin, niin kyllä se nyt aika todennäköistä on, että ei niitä ole oikein asiallisesti sitten tehty siellä valmistajan suunnalla aina. Se puutteellinen tuote on jälleenmyyjälle varmaankin semmoinen aika hankala juttu. Toisaalta jälleenmyyjältä ei voi edellyttää sitä, että se jotenkin syvällisesti tutkisi, tarkastaisi, testaisi sen koneen. Että jälleenmyyjä sen pitää nämä ilmiselvät puutteet pystyä sieltä erottamaan, eli lähinnä sen pitää pystyä katsomaan, että dokumentit on kunnossa. Mutta on siinä sitten taas toisaalta sekin puoli, että puutteelliset tuotteet, ne on turvallisuusriski ja sitten ne on myöskin maineriski, että jos siellä sitten takaisinvetoja tehdään, niin eihän se koskaan mikään hyvä asia ole. Mutta vastuumielessä niin aika lailla se jälleenmyyjä
on sitten sen dokumentaation varassa, että se sitä kautta pyrkii varmistamaan, että se tuote on sitä, mitä pitäisi. Kiitoksia. Nyt meillä on aikaa kysymyksille, jos sellaisia tässä tulee mieleen. Joo, kiitos. Kiitos.